tapaamaan asiakkaita ja yhteistyökumppaneita tänne kentälle. Kun palataan ensin vähän ajassa taaksepäin, 55 vuotta sitten, niin mistä kaikki alkoi? Mistä isäsi Einari sai ajatuksen Ponssen perustamiseen? No sehän oli aika simppelitysti, en ollut silloin ihan vielä kuviossa matkassa, mutta kuulupuheiden varassa siinä mielessä, mutta hänhän oli koneyrittäjä ja sen aikaisen kalusto ei oikein toiminut ja sitten piti jotain keksiä, että pääsisi yhden talavan tekemään ja siitä lähdettiin sitten omaa tekemään ja tämähän toimi sitten aika hyvin ja metsäyhtiö sitten sanoi ensimmäisen talven jälkeen, että eniten ajettu puuta tällä koneella, että voisiko tehdä muillekin ja siitä se homma lähti sitten etenemään. Siitä se lähti etenemään ja itse kun tekee, niin tulee maailman parasta. Joo, tapahtumia on kyllä ympärissä. Paljon on, että esimerkiksi ensi viikolla tässä välillä osa porukkaa käy Kanadassa, että meillä on siellä jälleenmyyjä. Ollut 25 vuotta yhteistyötä ja liitetään tähän 55-vuotiskiertueessa virkamieshommaa täällä. Samalla kun meidän asiakkaat he tekee suurella sydämellä ja panostavat paljon, niin apua on oltava lähellä kun tarvitaan. Mahtavaa, ja täällä on heti aistittavissa kyllä se Ponsse henki. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta Jarmo Widgren ja me palataan ääneen kohta puoliin. Ja ensimmäinen työnäytös alkaa jo kello 10.30, mutta vielä haastatteluja ennen sitä ja työnäytösalueelle ohjataan sitten täältä käsin. Kiitoksia ja annetaan hei Jarmolle isot raikuvat aplodit. Tästä se päivä lähtee, kiitos. Kaikki metsäkoneet tuolla Vieremällä ja työllistetään paljon porukkaa Suomessa ja se on ollut meille ajatuksena ja tapana toimia, että Suomessa tehdään nämä koneet ja myöskin sitten työllistetään aika kova määrä porukkaa sitten meidän valmistusverkostossa.